Mun nimi on Viivi Keskinen. Mä työskentelen eläinfysioterapeuttina Ketunkulla hyvinvoinnilla. Ja Suomessa eläinfysioterapeutit on ensin kouluttautunut ihmisfysioterapeuteiksi 3,5 vuotta ammattikorkeakoulututkinto ja sen jälkeen sitten käy erikoistumiskoulutuksen, missä sitten erikoistutaan noihin eläinten hoitamiseen ja siellä päästään sitten sekä kissat, koirat että hevoset sekä myös muut eläimet tarpeen mukaan. Kissat tuodaan fysioterapiaan joko eläinlääkärin lähetteellä tai sitten omistaja voi tuoda myös itse. Tyypillisimmät syyt on esimerkiksi nivelrikon hoito, selkävaivat tai sitten voi olla leikkauksen jälkeinen kuntoutus, jos on esimerkiksi tarvinnut eturistisidänleikkausta tai sen tyyppistä. Yksi ryhmä on myös neurologiset, että jos on tullut välilevyongelmaa, että on tullut halvausta tai sen tyyppistä, niin niitä voidaan sitten auttaa kuntouttamaan. Että ne on oikeastaan isoimmat ryhmät. Ylipainoiset kissat toki on myös yksi semmoinen, jotka hyötyy hyvin sitten siinä ruokavalion osana, niin sitten tuosta fysioterapiasta myös. Fysioterapiassa kissojen kanssa katsotaan ensin vähän sitä liikkumista, sikäli mikäli kissa uskaltaa lähteä vastaanotolla liikkumaan. Tarvittaessa omistaja voi ottaa myös videokuvaa kotona, jos on arka kissa eikä uskalla sitten vastaanotolla liikkua. Sen lisäksi katsotaan sitten, tunnustellaan kehoa läpi, onko jotain lihasepätasapainoa, kireyksiä, kipeitä kohtia, liikerajoituksia tai muita tämmöisiä. Näiden perusteella sitten tehdään hoitosuunnitelma ja lähdetään sitä sitten toteuttamaan, joka voi pitää sisällään esimerkiksi manuaalista käsittelyä. Voi olla myös terapeuttista harjoittelua, jumppaliikkeitä, mitä sitten omistaja pystyy hyvin kotona tehdä myös kissan kanssa. Sekä sitten esimerkiksi laserhoitoa osana kipuhoitoa ja kehon rentouttamista. Fysioterapiakäyntiin on hyvä ottaa mukaan kissalle maistuvia nameja sekä sitten jos on jotain lempileluja tai semmosia huiskuja tai muita, mitä kissa tykkäisi sitten jahdata, niin ne auttaa sitten aina vähän rentouttamaan ja toimii jäämurtajina hyvin siinä. Voi tulla valjaissa tai sitten kuljetuskopassa, niin kissa pysyy turvallisesti sitten tallella. Jos kissa on akuutisti sairas, niin silloin aina ensin eläinlääkäriin ja just, että jos on esimerkiksi oksentelua, ripulia, tarttuvia tauteja tai tämän tyyppisiä, niin silloin sitten ei fysioterapiaan, vaan vasta sitten kun on niistä parantunut ja eläinlääkäri on näyttänyt vihreätä valoa, niin sitten voidaan kuntoutus aloittaa. Aran kissan kanssa voidaan fysioterapiassa paljon tehdä sillain, että kissa on omassa kuljetuskopassa, jolloin sillä on turvallisempi olo siellä, tutut tuoksut sekä sitten esimerkiksi omistajan sylissä voidaan hoitaa ja tutkia. Ja toki kotikäynti on myös yksi mahdollisuus, joka voi aralle kissalle toimia sitten turvallisempana ympäristönä, että ei tarvitse tulla tänne toimitilalle. Ketunkulla hyvinvointi löytyy vastaanotot sekä tuolta Masalasta että sitten Espoon toimipisteeltä. Fysioterapiaa tehdään molemmissa toimipisteissä, mutta sitten meidän vesikävelymatto löytyy tuolta Espoosta. Et jos kissa ei pelkää vettä ja vesi on elementtinä ok, niin sit voidaan hyödyntää myös kissojen kuntoutuksessa sitä kävelymattoa. Meille voi varata ajan suoraan nettiajanvarauksen kautta, tai sitten saa soittaa ihan puhelimella tai laittaa sähköpostia, niin me vastaillaan sieltä sitten viesteihin.